Valmistautuminen on mennyt hyvästi. Ollaan terveenä pysytty ja kovasti reenattu ja pystyä hiottu matsia varten. Vastustaja on sutkut monipuolinen joka osa-alueella, että sen verran tiedän kaverista. Tää on hyvä päänahka rekordille. Tästä on hyvä jatkaa sitten. Valmistautuminen on mennyt ihan hyvin kokonaisuutena. Saan hyvää sparria salilta, hyviä sparrikavereita ja valmentajilla loppuviimeistelyyn hyvät vinkit. Vastustaja on vissiin SM-tason lukkopaini ja hakee varmaan ottelua mattoon. Aion pitää ottelu pystyssä. Tämä on ainakin tähän hetkisen niin isoin tapahtuma, missä ottelin, eli aika paljon. Markus Rytöhonka! Miika Kauppinen! Voittaja jalkalukolla Miika Kauppinen! No emme pysty, se vähän sinne kateeltiin ja sitten päivättiin mattoon sinne. Mä päivyin häkin reunaan sinne ja lähdin hakemaan käsilukkoa sieltä, mutta se ei onnistu, mutta katsoin, että jalka on siinä sopivasti ja pyöräytin sen siihen. Se silloin lähdettiin pyrimään ja taputti siihen.